No kyllä mun se musiikillinen juttu lähti oikeastaan niin pitkälle kuin mä muistan, niin kotoota. Eli mun vanhemmathan on muusikkoja, molemmat, äiti on viulisti ja iskä on klarinetisti, nyt jo eläkkeellä siis, mutta Lahden kaupungin orkesteri 90-luku, niin se oli varmaan se merkittävin asia, mikä sitten ajoi mutkin siihen. Eli vanhemmat meni aina samalla tapaa kuin nyt muutkin orkesterit menee, että 10-2 on harjoitukset. Ja sitten mä menin sinne mukaan aina että, ja istuin niitä harjoituksia ja siihen niin kuin tavallaan kasvo. Ja sitten tietysti kun voitte nyt kuvitella, että 5-vuotias poika tai jotain sellaista, niin kyllä se mielenkiinto on siinä, mikä on visuaalisesti kivan näköistä. Eli puhun nyt siitä, että mitä katsoo, kun sinfoniaorkesteri 5-vuotias katsoo, niin silloinhan se näkee sen kaiken, mikä niin kuin siellä tapahtuu. Ja siis lyömäsoittaja, kun ne lyö, niin se on makeen näköistä, kun se isku lähtee täältä ja pum. Niin sitähän mä seurasin. Ja toinen on tietysti, mitä siinä edes näkee, niin on se, kello on se puikko, eli kapellimestari. Mun mielestä nimenomaan sillä passiivisella oppimisella on se suurin merkitys. Eli se tuli vähän silleen, ettei sitä niinku kerennyt edes tajumaan, että tässä niinku oppii samalla. Mutta se, että jos on kiinnostunut jostain, niin sä opit sitä automaattisesti siinä samalla. Tekemättä mitään. Mä vaan katsoin ja kuuntelin. Partituurin lukuhan on yksi semmoinen niinku hankalimmista asioista, mitä mä koen tuossa työssä, varsinkin silloin opiskeluvaiheessa. Partituurin lukeminen ja yhden teoksen lukeminen partituurissa, se vaatii työtä. Se tietyllä tapaa, että jos sä opettelet yhden säveltäjän sävelkielen, niin sä pystyt lukemaan sen säveltäjän partituurit nopeammin. Johtuen siitä, että silloin se sävelkieli on hyvin tunnistettava. Esimerkiksi Sibeliuksella, niin sen tietää heti, että tää on Sibeliusta. Ja silloin sä osaat jo lukea sitä partituuria. Teen puuhommia näin keväisin ja pihan laittaminen ja sitten kun päästään tuonne pihasaunaan, niin mä saunon hirveästi syksyssä. Ja sitten metsästäminen ja kaikki tämmöinen, mikä luontoon liittyy. Sitten kun oot hiljaa siellä ja mietit vaan, että tuleekohan tuolta joku kohta. Nyt kuuluu esimerkiksi hanhiparven kaakatusta. Mutta minkä kurssin ne ottaa? Onko mä lentoradalla? Onko mä väärässä paikkaa, näkeekö ne, mutta niin kyllä siinä kohtaa sä et kerkeä miettiä, että miten se konsertti meni tai miten. Et jokaisessa missä asuu se pieni vietti siihen, että huomaako toi, näkeekö toi. Ja silloin kun sä yhtäkkiä mietit, niin sä oot tavallaan niin kuin hyvin jännittynyt, mutta sun aivot lepää. Et silloin ei tarvitse miettiä sitä, että missä pitää olla 2 tunnin päästä ja mitkä vaatteet päällä. Suomalaisuudessa on musta just sitä jotain, mikä on niinku auttanut itse asiassa meitä olemaan niinku ainakin musiikkimaailmassa, niin me ollaan tavallaan vähän erikoisia ja semmosia outoja, mutta mä luulen, että se on just se meidän niinku vahvuus sitä, että ihmiset kiinnostuu meistä, kun me ollaan just niin kuin me ollaan. Mä en ole koskaan niinku edes ajatellut sitä, että muuttaisi pysyvästi Suomesta pois. Että kyllä Suomessa on niinku asiat niin hyviä, ja se tavallaan ymmärtää sen, että miksi niitä veroja täällä maksetaan, niin siksi täällä niin kuin asiat sitten onkin. Että kyllä jos mulle jotain tapahtuu, niin kyllä mä tiedän, että joku pitää musta sitten huolta.